Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tässä on piano. Alun perin tämän soittimen nimi oli fortepiano. Tässä soittimessa uutta oli aikanaan se, että pystyi soittamaan sekä hiljaa että kovaa. Ja nyt mä otin tästä etulevyn pois tästä pianosta, niin nähdään vähän, että mitäs täällä on sisällä. Eli täällä on nämä bassokielet, on tämmöiset aika paksut. Ja sitten kun mennään toiseen suuntaan tänne, niin alkaa tulla ohuempaa ja ohuempaa kieltä. Ja kuten huomaat, niin täällä näitä ohuita kieliä on aina kolme samassa. Se on sen takia, että sitten tulee vähän kovempi ääni. Eli nyt kun mä soitan näitä kahta vierekkäistä ääntä, niin tuolla kaksi vierekkäistä vasaraa liikkuu. Polkimet täällä ei ole kaasu ja jarru, vaan jos mä painan tätä polinta täällä, niin pianon sisällä huopapalat nousee ilmaan. Ja mitä siitä tapahtuu, niin nyt mikään ei sammuta kieliä, joten jos mä soitan tästä, niin kielet jää soimaan, kunnes mä sitten päästän polkimen ylös. Ja tää toinen pedaali täällä, eli vasemmanpuoleinen, tekee sen, että täällä nyt kun mä painan sen pohjaan, niin nämä vasarat liikkuu vähän lähemmäs kieliä, jolloin tällä on vaikeampi sit soittaa ihan hirveän kovaa, koska se vasara liikkuu lyhyemmän matkan. Maailman isoin lumiukko-biisiin sä tarvit C-duurin, eli näiden kahden mustan vasemmalta puolta löytyy C, sitten hyppäät yhden yli ja soitat ton tuolta myöskin mukaan ja yhden yli ja vielä tonkin. Tämmönen ote koko ajan. Eli peukalo C:ssä on C, peukalo D:hen on D-molli, peukalo G:hen on G-duuri. Ja näitä kolmea sointua soittamalla pystyt soittamaan maailman isoin lumiukkobiisi. Tuomaksen musanurkkaa.